ajatuksia toinen toista synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Oks ja tervetuloa uuden videon pari. Tää video ajena on, että mä tein TikTokin silloin, kun se oli musiikalli. Joo. Minä tein jo silloin TikTokin, kun se oli vielä musiikalli, mutta mä olin aika epäaktiivinen silloin, kun se oli musiikalli. Heti kun tuli TikTok, niin mä olen nyt tosi aktiivinen TikTokkaaja, koska miksei. Näin on. Usko, no naisitte älkänsä, ei oo mun omami, se ei oo mun ongelma, jos ette usko, mutta joo, mut se käyttäjä ei oo olemassa, millä mä aloitin TikTokin ura, eli silloin oli musiikkalli, niin se käyttäjä ei oo enää olemassa, koska mä poistin sen käyttäjän vuonna 2020 loppupuolella, et siitä on kyllä video, kun mä poistan sen käyttäjän. Et joo, se on moro. Tilaa kanavaa!